Tervetuloa seuraamaan pitkästä aikaa uutta vähän pidempää videota, missä mä teen aamutoimet, koska mä en ole niitä tehnyt vaikka kello on 9:10, niin mä oon nyt tekin aamutoimia. Mulla oli myös synttärit aivoista. Se on ollut mulle 11 päivää sitten, joo, 11 päivää sitten, 12 päivää. Mutta mä en tiedä milloin mä tän videon julkaisen, ehkä tää. Mut siis, kun tää video on lähetetty, niin te vasta silloin näette tämän videon. Mutta pitkä video tulee jouluaaton jälkeen viimeistään. Ehkä tulee toinen pitkä video, missä mä pelaan jotakin. Esimerkiksi Robloxia. Teettokaa pokaa. Mut minun on pakko tehdä yksi juttu. Tässä olisi mennyt ihan sikakoon, jos vain silloin. Mä nopeasti tässä mennyt jo. Mä en oo mulla, mitä mä nyt pysyn kuvaamaan. Koska tää on mun isosiska ja luonnolla. Mut ja nyt tästä kuvan on siis. Koska mun lähti hakea luovan päivältä auton. Ja mun isosiska ja silloin pääsi yhdessä täällä.